Joo, eli alussa nyt laitetaan karkeasti tuohon kohdalle ja sitten aletaan vähän hakemaan, että missä ne viisarit aina värähtelee. Sitten alkaa löytyä. Tehdään vähän hienosäätöä. Ja sieltä. Ja sitten kun on tosiaan saatu sensorit sieltä kohdalle, niin seuraavaksi voi kokeilla kevyesti tästä napauttaa tätä sormella, jolloin selvää liikettä tapahtuu, mutta vielä ei kuulu piippausta. Ja sitten kun nyt viedään tästä käsi läpi, niin nyt me huomataan, että tulee vasta piippaus, kun kaikki kolme on paikallaan. Ja ohjelmana tuolla Timyssä kannattaa olla tässä testivaiheessa se backup, jolloin jokainen piippaus kuuluu, sitten ei tarvitse aina käynnistää ajanottoa erikseen. Ja tämän testailuajaksi voi laittaa sitten se printerin pois päältä, niin ei turhaan kulu paperiin. Sitten kun kenno on tästä kohdalla, niin voi Timystä vaihtaa sitten sen training lightin ja testata vielä sen lähtökäytön.